Moro, ja nyt mä kerron teille kuule Suomen vankilan perushommia, että miten se menee. Kun ei kukaan ole kertonut tuolla YouTubessa, että miten ne menee tai millaista siellä on, niin mä nyt päätin olla se. Ja joo. Elikkä, no mä nyt kävin tuolla Mikkelin linnassa ja siellä meni silleen, että aamulla avataan ovet tosta. No, se riippuu vähän tosta linnasta, mutta 7.30. Ei sun sieltä tarvi nousta mihinkään, jos et sä halua. Nuku vaikka koko päivä, että ei heitä kiinnosta siellä. Tosin välillä huutavat siitä mikistä sinne selliin, että nyt vittu ylös, mutta ei teidän tarvi, ei siellä tarvi mihinkään mennä. Sitten ne ovet pysyy auki siihen lounaaseen asti, joka on siinä 11 maissa. Sitten ne menee kiinni johonkin tunniksi tai 1,5 tunniksi, jos on toi viikonloppu. Viikonloput on paskoja Mikkelissä. Ja sitten kun ne avataan, saa taas liikkua osastolla niin kuin aamullakin. Eli aamullakin kun 7.30 nouset sängystä, ovet avataan. Saat siihen lounaaseen asti liikkuu, mennä muuten selleihin, jos he antavat luvan tietenkin. Ja tehdä safkaa, tehdä aamupalaa, lukea lehteä. Siellä oli ihan hyvät jutut. Saa lukea Hesaria joka aamu Mikkelissä. Se oli ihan mukavaa, se on ihan hyvä juttu. Ja sitten no ovet menee kiinni siellä Mikkelissä joskus 3:30 sitten, kun teidät on päästetty, kun meidät oli päästetty tuolta sieltä helvetin. Mikä vittu se nyt onkaan, no helvetti. Ne pitää sua tunnin siinä, kun sä syöt lounasta niin kiinni. Ne pitää jonkun palverin siinä välissä. Ja sitten ne päästää sut ulos siinä jonkun tunnin jälkeen 11 aamulla. Sitten siinä on toi ulkoilu. Voit käydä ulkona joko puoli tuntia tai tunnin. He kysyy siellä, että lähettekö nyt vai vasta tunnin päästä. No, yleensä se on puoli tuntia, mitä me oltiin siellä. Ja sitten kun ovet menee kiinni, et saa olla enää muitten kämpissä, muitten selleissä, et saa enää tavata muita kuin itseään ja sellikaveri, jos sulla semmonen on siinä valitettavasti. Joskus 3:30 ne sulkee ne ovet. Ja Mikkelissä saa olla Xbox 360 tai PlayStation 2. Mutta nekin pitää tarkistaa ja ne ei tarkista niitä ennen kuin siellä on viisi ihmistä on pyytänyt sen tarkistuksen. Sitten he vievät ne 5 esinettä jonnekin. Siis siellä saa CD-soitinta ja tämmöstä. Mutta sitten kun siellä on 5 CD-soitinta, Xboxi tai mitä ne on oottamassa, niin ne vie sen semmoseen no Mikkelissä mikkeliläiselle jollekin korjaajalle ja korjaaja kattoo ne läpi, katsoo ettei siellä ole mitään väärää, sit laittaa ne kiinni, laittaa siihen semmoset tarrat, että jos niitä tarroja on näperretty, niin siitä huomaa. Tosin ei niitä tarroja ikinä tsekkaa, eli jos ei niillä ole syytä, että ne tsekkaa ne tarrat, niin ei ne niitä vittu tsekkaa. Sähän voi laittaa sinne mitä vaan. Mutta älkää kertoko pampuilla. Eli siis noilla vartioilla. Sitten sä kattelet siinä uutiset. Teet mitä teet. Ja
siinä oli itse asiassa tässä uudessa Mikkelin siivessä oli noin ikkunat, ihan lasiset ikkunat. Tosin niitä oli paskottu vähän, mutta joissain selleissä siitä jopa näki ihan hyvin läpi. Ja uutena vuotena ne laittoi ne vartijat kai tuolla parkkipaikalla noin helvetin raketit räiskymään. Niin saatiin uutena vuotena raketteihin Siikalla. Mut sitten kun ne ovet on kiinni siinä 3:30, että sä syöt sun safkan, ne antaa safkan sisälle sinne selliin. Mikkelissä silloin vielä antoi ihan metalliset haaruka ja veitse. En tiedä antaako enää. Yksi kerta kun se käy, niin ei ne sitten enää anna. Mutta sä syöt siinä, katsot varmaan jotain uutisia. Tai pelaat, jos sulla on niitä konsoleita siellä. Sekin konsolin tarkistus maksaa 50 enemmän kuin itse konsoli. Mutta niin, kattelet siinä sitten telkkaria loppupäivän tai teet mitä teet. Oot kuitenkin kiinni sellissä. Siellä on sellainen intercom-systeemi, että sä voit painaa sitä. Sitten vartijan pitäisi niinku teoriassa vastata sulle siitä, kun sä oot nappia painanut ja kysyä mikä on. Jos sulla on joku hätä, niin sä voit sinne sanoa. Tai jos on pää kipeä, niin voi kysyä lääkitystä. Yhden parasetamoli 500 sinne antaa sieltä. Kyllä, jos kysyy. Ja siinä on radio samalla. Sit sulla on telkkari siinä. Joka sellissä on telkkari. Ja sitähän nyt voi käyttää. Ja sitähän kaikki käyttääkin. Eipä siinä sit mitään. Sitten kun oot saanut tarpeeksi ja sinne menet nukkuu. Herät taas aamulla joskus 7 tai milloin vittu herätkää. Jotkut siellä herää 11 maissa. Ite mä olin siellä joka päivä tekemässä aamupalaa ja lukemassa sitä ilmasta Hesariin. Mutta joo, tämmöstä näin. Tällaista Mikkelin arkipäivä. Mikkelin vankilassa arkipäivä uudessa siivessä. Olikohan siinä kaikki? Siinä taisi olla kaikki. Alright. Kiitos ja morjens.